Ei se haittaa mitään. Täällä on nyt Joonatan. Ja me pelataan Dishonoredia. Kyllä. Gandalf horisee ja vasta kysyy tyhmiä Ja kysymyksiä. vähän verttikin siellä. Nyt pelataan kovalla vaikeustasolla, koska mä en Teekö sitä video nyt jo? Mä tein sen nyt. Miksi dissaat? Ei seivota mitään paskaa tähän. Sä oot vaan yksinäinen. Hei, hirveet tarina tulee korvaan. Olli eksyneenä maailmaa. But there is no one else. And the spy master was right to Kuinka sä oot insist eksynyt that I maailmaan? send you. Hei. Shh. No okei, me nyt ollaan sais sekunnella. Mennään Joel vähän. Mennään vähän Joel. Kuka Joel? Ei kun Joelle. Me ollaan nyt away venes. Nyt mennään vähän seilaamaan suunta kohti Barburia, sanoisinko. Mä oon tullut niin vitun kaukaa. Hei, et sä tiedä onko mulla huonoja uutisia. Mulla on vaikka saatana synttäriuutisia. Taisit pekosta, missä kuuluu vähän murinaa. No se on vähän murinan paikka. Me tarvitaan apu vähän rottaplaguen kaa. Me mennään nyt pelastamaan maailma tähän tunneliin. Nyt alkaa korvoseikkailut. Suosittelen. Suosittelen. Tästä alkaa. Kiitos kaikille, ketkä katsoitte. Se oli siinä. Kiitos.